Terve taas kaikki muksut! Täällä jälleen tuttu ja turvallinen Pilt.tv. Meillä on tänään luvassa monenlaista jännää. Tiskijukka pyöräyttää ilmoille hittikarusellin ja mukana on tuttuun tapaan myös muksusää. Ja voi olla, että ikioma maskottimme Kari Karhu tulee piipahtamaan studiossamme. Mutta mennään ihan ensiksi katsomaan, mitä Iso-Jussin kuntoklubissa tällä kertaa tapahtuu. Tervetuloa Iso-Jussin kuntoklubiin. Minä olen Iso-Jussi ja tuossa on Pikku Pamir. Tänään jumppamme kropan kuntoon yksinkertaisella punnerusliikkeellä. Sen nimi on yksinkertainen punnerusliike. Pamir, alahan punnertaa. Sillä välin kun Pamir punnertaa, minä menen järjestämään teille pienen yllätyksen. No niin, siinä olikin kuntoilua kerrakseen. Seuraavaksi tarjoamme musiikkia korville, eli vuorossa on lasten oma hittikaruselli. Juontajamme Tiskijukka onkin jo studiossamme. Niin, minkälaiselta viikon lista nyt näyttää, Jukka? Niin Jukka, onko Pipinalle saanut uusia haastajia listan kärkeen? Katsotaan tähän väliin Röhköä ja Pöhköä. Röhkö ja Pöhkö olivat nurmella. Yhtäkkiä he huomasivat maassa marjoja. Jam. Mutta voi räkä. Se olikin Isohaukun asettama ansa. Tänään säässä. Sade sotki hiekkalaatikon neppiskisan. 8 keskeytti. Jannen pusero jäi ulos sateeseen. Ei se mitään, kommentoi Janne. Kuuma aurinko vei kahvinjuontihalut. Ville sai porotuksesta tarpeekseen. Tässä olikin kaikki säästä. Nyt me voidaan palata takaisin studiopuolelle. Ohjelmamme alkaa lähestyä loppuaan, mutta sitä ennen. Kari Karhu! Heipä hei! Hops. Lopputeksti.